te saatatte tuntea joskus, että kun te menette kouluun, niin että voi vitsi, se on ihan roskaa, että mä en jaksa. Mutta tässä on 5 parasta asiaa siinä. Välitunnit. No, selkeästihän välitunnit on kivoja, paitsi silloin kun on -30 astetta pakkasta ulkona. Mut jos ei oteta sitä huomioon, niin silloin kun on ihan normaali tällainen hyvä lämpötila, niinku -10. Oh, hell no! Sanotaan, että -10 on ihan normaali. Kuitenkin, niin välkillä on kiva hengaa kavereiden kanssa ja se on vaan, se on vaan hauskaa. Ei tarvii olla koko ajan sisällä ja saa vähän ulkoilua. Kaverit on ihan selkeästi, niin kuin mä sanoin tuossa välituntiosiossa, että se on vaan hyvä asia koulussa. Ja todella sääli, jos jollain ihmisellä ei ole kavereita, kaikilla pitäisi olla kavereita. Koska ilman niitä sä et vaan, kaverit tekee koulusta vaan niin paljon hauskempaa ja se ei ole sellaista pelkkää NPC-touhua, sellaista tylsää. Vaan sä pystyt heittämään vähän läppää kavereiden kanssa vaikka välkällä ja tälleen. Mut hei, kaverit on vaan best. Kaverit on vaan best ja te ette pysty sanoa mulle vastaan. Onko selvä? Joo. Ei saa myöskään syrjiä ketään. Mutta tosiaan tässä oli tää, miksi kaverit on yksi hyvä asia koulua ja miksi mä tykkään niistä. Joo. Niiden kanssa on todella kiva hengata. Eihän siinä. Seuraavan pariin. Liikunta, tai no liikka, miten te nyt sanotte sitä? No, tää koulun liikunta, oikeesti. Se on kivaa. Koululiikunta on oikeesti kivaa. Ja vaikka välillä siellä on vähän räkäsiä noita juttuja, mutta oikeesti koululiikunta on kivaa. Mä en vaan, no sitä ei paljon tarvis selittää, koska liikka on kivaa. Kun sitä tehdään vielä vaikka koulukavereiden kanssa liikkaa on, niin se on kivaa. Kertokaa kommenteissa mulle muuten, että kuinka monta liikkatuntia teillä on koulussa? Mulla on 3. Mä en tiedä miksi mä pistin tän ruokailut tähän, mutta kouluruokailut, niin niissä on jotain sellaista, kans se, että pystyy puhuu vaikka kavereiden kanssa samalla kun syö sitä ruokaa, vaikka kouluruoka on nykyään aika pahaa. Hashtag kouluihin parempaa ruokaa. Mutta hei, se on ainakin kivaa silleen, että sä pystyt puhumaan siellä vaikka kavereiden kanssa ja ei tarvi olla matikan tunnilla. Anteeksi kaikille ihmisille, ketkä tykkää matikasta. Mä en ite oo niin iso matikan fani enää kutosella. Mutta ei siinä. Mennään vaan seuraavan asian pariin. Tosiaan viimeisenä tässä listassa on retket ja miksi retket? No, retket ihan ylipäätään, vaikka jos te menette luontoretkelle. Siellä on kiva olla ja se on kiva sen takia, että ensinnäkin ei tule läksyä. On saa hengata vaan siellä metässä. Ja niissä on yleensä ihan hauskoja aktiviteetteja, mutta mä nyt kuulostaa varmaan ihan NPCltä, kun mä sanon näin. Kuitenkin, hei. Kertokaa mulle, että onko retket oikeasti teidän mielestä ollut kivoja. Itteni mielestä ihan kivoja. Mutta hei. Tää video alkaa olla tässä lopuillaan, joten muistakaa kertoa tosiaan mulle kommenteissa, että kuinka monta liikkatuntia teillä on viikossa koulussa. Ja eihän siinä. Nähdään varmaan seuraavassa short-videossa tai pitkässä videossa.
Mutta se olisi sitten moi moi!